Moi! Kurkkaillaanpas tällä kertaa vähän päinvastaisessa järjestyksessä. Eli tein tuon tuotepostauksen eilen, niin julkaisin tämän sitten myöhemmin, kun pääsen tuolta työmaailmasta. Eli luukku numero 12, puolessa välissä ollaan. Ei ole pitkään enää kun on se hetki. Mutta aletaan Essentialta. Sieltä on tullut taas vähän nyt tämmöistä putkeen semmosia tavaroita. Eli tällä kertaa se tuli kynsitarroja. Tässä on karkkikeppiä, piparkakkua, enkelin siipiä, kukkia, rusettia, perhosia ja niin edelleen. Body Shopilta tuli Frosted Berries vartalovoide. Tää on tosi hyvä. Tässä ei etes oo sitä glitteriä, simmeriä tai mitään muutakaan. Tää on vaan ihan tämmöinen. Sitten GT-kalenterista. Candy Cane. Ja tää on nimensä mukaisesti piparminttua. On vihreää teetä. Yrttitee, missä on sitten appelsiini ja kanelia ja niin edelleen. Sen muistan edellisestä kalenterista, tää on pahanmakuista, en tykkää yhtään. Ja sitten korukalenterista tuli tällä kertaa kaulakoru. Ja veikkaan, että teen arvonnan. Menee luultavasti ensi vuoden puolelle. Siihen luultavasti tulee ainakin jotain näitä joulukalenterijuttuja. Ja saattaa tulla sitten vähän jotain muutakin. Mutta siitä sitten ensi vuonna lisää. Moi moi!